Suomessa vakuutetaan kaikki liikenteeseen tarkoitetut ajoneuvot lakisääteisellä liikennevakuutuksella. Kyllä. Sitten on olemassa tämä vapaaehtoinen autovakuutus. Millä Joo. perusteella sellainen kannattaisi ottaa? No, se Vapaaehtoinen autovakuutus kannattaa ottaa sillä perusteella, että esimerkiksi jos haluaa turvata omaan omaisuuden kolaaritilanteessa, jos itse aiheuttaa kolarin. Koska liikennevakuutus on lakisääteinen vakuutus ja liikennevakuutus korvaa kaikkien osapuolten henkilövahingot ja vastapuolen esinevahingot. Mutta just tämä, että jos on niin itse aiheuttanut kolarin, niin silloin liikennevakuutus ei korvaa esimerkiksi oman auton korjauskustannuksia tai esinevahinkoja. Eli lakisääteinen liikennevakuutus on pakollinen kaikkiin liikenteeseen tarkoitetuille ajoneuvoille. Mitä se liikenteeseen tarkoitettu Tarkoittaa. Eli käytännössä kun ajoneuvolla ajetaan liikenteen seassa, piha-alueella, koulun piha-alueella, pysäköintialueella, maastossa, metsässä, jäällä, että käytännössä se oikeastaan kattaa koko Suomen. Otetaanko kaikkiin autoihin samanlainen vapaaehtoinen autovakuutus? No siinä on eri vaihtoehtoja olemassa. Että jos ajatellaan niin kun asiakkailla ja ihmisillä, niin on, on eri ikäisiä autoja, eri hintaluokan autoja, niin meidän tuotevalikoimasta löytyy sitten eri vaihtoehtoja asiakkaille, koska kaikki ei välttämättä halua niin laajaa vapaaehtoista autovakuutusta omaan autoonsa, että jos esimerkiksi asiakas kokee, että auto on sen verran vanha jo, että haluaa tämmöisen perus vapaaehtoisen autovakuutuksen, niin siihen on olemassa sitten myös halvempi vaihtoehto. Mutta sitten taas, kun on suht koht uusi auto tai ihan uusi auto ja ihmiset haluaa sillä turvata selustansa, että ei tarvi omasta pussista maksaa korjauskustannuksia esimerkiksi kolarin sattuessa, niin silloin meillä on niin kuin taas tarjota siihen sitten erilainen ja hyvä vaihtoehto. Kun vapaaehtoisessa autovakuutuksessa on se kolariturva, niin mitä se tarkoittaa? No se käyt, käytännössä tarkoittaa sitä eli jos tosiaan niin kuin aikaisemmin mainitsin, että itse aiheuttaa kolarin niin silloin kolariturva kattaa ne korjauskustannukset siitä omasta ajoneuvosta ja sitten tietysti siinä ohessa jos menee muutakin tavaraa rikki siellä autossa eli nykypäivänä jos ajatellaan niin autoja varsinkin uusimpia autoja niin äkkiä, jos pelkästään peruuttaa vaikka johonkin pieneen betoniporsaaseen, niin siellä on takapuskuri halki. Niin kun ne on yleensä muovipuskureita ja se on aika iso osa auton korista, niin äkkiä korjauskustannukset saattaa pyöriä niin kuin 1500 eurossa. Ja harvemmin niitä välttämättä edes pystytään korjaamaan, että niihin yleensä vaihdetaan uusia osia ja sitten maalataan. Niin ajatellaan, että kolariturvassa esimerkiksi on se 150 euro oma vastuu, niin silloin asiakas voi valita sen halvemman vaihtoehdon ja maksaa sen oma vastuun 150 euroa ja silloin taas auto korjataan sillä summalla kuntoon vähän niin kuin, että makso mitä makso. Vakuutusyhtiöhän sen sitten korvaa. Kun liikennevakuutuksessa ja vapaaehtoisessa autovakuutuksessa on näitä bonuksia, niin kertoisitko niistä? Liikennevakuutuksen bonukset, ne on henkilökohtaisia. Bonuksia, mitkä pitää niin sanotusti ansaita. Eli ihminen, kun ostaa esimerkiksi auton, ensimmäisen auton itselleen, minkä hän rekisteröi omiin nimiinsä, niin silloin siitä päivästä lähtien, kun se rekisteröidään ja tehdään vakuutus, niin alkaa kertymään liikenteen bonuksia. Ja niitä kun kertyy vuosien saatossa, niin vakuutusmaksuihin tulee helpotusta niiden bonuksien kautta. Ja liikenteen vakuutuksen ja vapaaehtoisen autovakuutuksen bonusten ero on se, että bonuksia pystytään antamaan taas vapaaehtoiseen autovakuutukseen, mutta liikennevakuutukseen ne pitää ansaita. Ja liikennevakuutuksen bonukset, nehän seuraa henkilöllä aina kun vaihtaa uuden auton, niin ne bonukset tulee perässä sinne. Eli jos asiakkaalla on esimerkiksi 50 prosenttia liikenteen boonuksia ja hän ostaa itselleen toisen uuden auton, niin niitä esimerkiksi sitä bonuksia ei voi ikävä kyllä jakaa. Eli silloin taas toisen auton liikenteen bonusten kerääminen lähtee nollista. Ja maksimihan on 70 prosenttia, mitä voidaan niin kuin liikenteen bonuksia ansaita. Eli niitä boonuksia kannattaisi ruveta keräämään mahdollisimman varhain? Joo, ehdottomasti, koska tuota, niin, niin kun niitä nuorena alkaa keräämään, niin totta kai sitten nopeammin tulee helpotusta niihin vakuutusmaksuihin, että se on käytännössä tämmöisen niin kuin alennusprosentti, mitä sitten tulee vakuutusmaksuihin. Että siitä on varmasti niin kuin suurempi hyöty sitten, mitä nopeammin niitä bonuksia kerää, niin vakuutusmaksut sitten totta kai pienenee. Mutta sitten yllät, totta kai myös kolaritilanteessa, eli silloin kun niitä vakuutus, vakuutuksen niin sanottuja bonuksia, liikenteen bonuksia käytetään, niin silloin ne myös vähenee. Eli silloin kun niitä bonuksia käytetään kolaritilanteessa, niin silloin niitä myös sitten vastaavanlaisesti prosentit tippuu ja niitä taas pitää ruveta sitten keräämään lisää. Miten voiko niitä bonuksia siirtää puolisolta toiselle? Voi joo, eli esimerkiksi jos ajatellaan, että liitossa, avioliitossa asuva pariskunta niin, niin, niin pystyy siirtämään keskenään liikenteen bonuksia, eli tehdään tämmöinen bonus, bonusoikeuden siirto toiselle, mutta se koskee ainoastaan niin kuin heidän välillä sitä, eli esimerkiksi vanhemmat eivät voi luovuttaa bonuksiaan lapselle. Yhtä lailla henkilöautossa on omat bonukset, eli jos asiakas myisi vaikka auton pois ja ostaisi moottoripyörän, niin liikenteen bonuksia autosta ei voi siirtää moottoripyörään. Eli ne pitää sinne omalle ajoneuvolle kerryttää. Yhtä lailla, jos yrityksellä, yrityksen nimissä on auto, jossa on liikenteen bonus ja auto myydään pois ja ostetaan yksityiseen käyttöön toinen auto, niin yritykseltä ei voi niin sanotusti Y-tunnuksen alta siirtää bonuksia taas sitten yksityispuolelle. Onko liikennevakuutus voimassa vaan Suomessa. Liikennevakuutus on voimassa kaikissa Euroopan talousalueiden maissa. Ja yleensä kun lähdetään esimerkiksi käymään autolla ulkomailla, niin olisi hyvin suositeltavaa, että asiakas tekisi itselleen sen green card-hakemuksen. Koska se green card taas toimii tämmöisenä kansainvälisenä todistuksena siitä, että liikennevakuutus on voimassa. Niin jos sattuu joku vahinko Euroopan maassa, niin, se helpottaa huomattavasti sitä käsittelyä, kun on esittää se todistus, mikä on kansainvälinen. Mitä jos lähtee ajelemaan vaikka Venäjälle? No, Venäjällekin jos lähtee ajelemaan autolla, niin ehdottomasti Green Card mukaan, mutta kun yleensä sitten tämmöiset vahingot, mitä korvataan, esimerkiksi Venäjällä, niin ne menee yleensä sen maan tavan mukaan, eli silloin olisi hyvänä olla esimerkiksi tapaturmavakuutus ja matkustajavakuutus voimassa. Mitkä asiat vaikuttavat auton vakuutusten hintaan? No, muun muassa siihen vaikuttaa auton merkki, korityyppi, tehopainosuhde, moottorin tilavuus, paikkakunta, ikä. Että siinä on hyvin monta tekijää, mitkä siihen vaikuttaa siihen asiaan ja sen perusteella sitten määritellään sen liikennevakuutuksen hinta sit, ja tai, myös sitten vapaaehtoisen autovakuutuksen hinta. Miten jos henkilö käyttää ajoneuvoa vaikka vaan kesällä, että se on osittaisessa käytössä, miten se tulisi silloin vakuuttaa? Totta kai siis liikennevakuutushan pitää aina olla sen ajan, mitä autoa käyttää, ja sille ajalle voidaan ottaa sitten myös tämä vapaaehtoinen autovakuutus. Ja silloin totta kai mitä auto on liiketessä, niin sen ajanhan ne on voimassa. Mutta sitten on myös, ihmisillä on harraste- ja museoajoneuvoja, ja niihin taas sitten on olemassa vähän erityyppisiä vakuutuksia, ja ne yleensä sitten räätälöidään aina tapauskohtaisesti. Että saadaan semmoinen oikeanlainen vakuutus oikeanlaiselle autolle. Jos palataan tuohon liikennevakuutukseen, niin mitä ajoneuvoja tulisi vakuuttaa? No käytännössä oikeastaan kaikki, millä liikutaan juuri, niin kuin sanoin, niin metsissä, jäällä, teillä, piha-alueella. Ja sanotaan, että tämmöisiä yleisimpiä ajoneuvoja on tietysti kaikki autot, rekat, henkilöautot, mutta sitten on niin kuin mopot, mopoautot, Moottoripyörät, mönkiät, moottorikelkat, traktorit. Ja vaikka esimerkiksi traktoriakin saattaa olla monessa niin kun perheessä ihan tämmöiseen työkäyttöön otettu, että niillä ei muuta kuin pihassa ajeta. Niin hyvä on olla se liikennevakuutus, koska siellä korvataan sitten ne äkilliset henkilövahingot ja kuolemantapaukset. Et sillä on niin kun hyvin suuri merkitys liikennevakuutus takaavatko autovakuutukset sitten liikenteessä turvallisuuden? Ö, ikävä kyllä ei. Että tuota, niin, niin kyllä se niin kun, turvallisuus lähtee niin kun, penkin ja ratin välistä, eli tämmöinen tietynlainen ennakointi ja varovaisuus liikenteessä on hyvin tarkkaa ja tärkeää, mutta tuota, niin, niin Sanotaan näin, että vakuutukset tuovat ihmiselle sitä turvaa, että ei itse tarvi maksaa omasta pussista, jos sattuu vahinko. Että vakuutuksen ottaminen ei tarkoita sitä, että sen jälkeen liikenteessä voidaan ajaa ja käyttäytyä niin kuin halutaan. Että kyllä se turvallisuus lähtee niin kuin muista tekijöistä että monesti se turvallisuus lähtee itsestä.